luomaan ne ampuu sut. Go. Run. Minkä ikäinen se on? 2, kun lähi. Mihin ne käy? Kamaraan. Mä annan sulle yhden neuvon. Älä luota kehenkään. Osaatko sä käyttää tota asetta? Ennen kuin mä meen, mä voin näyttää, miten se toimii.
pari kuukautta ja sit sun pitää opetella vaihtaa vaihti. On se mahtava, kun saisi nukkua yhdenkin yö kunnolla. Mm. Onneksi sillä sentään sun nenä. Se on silmät, jotka vaan kattoo ihan eri suuntaan. Ei ihmekään enää. Tässä on Miljaa! Mennäänkö herättää äiti? Mennään herättää äiti. Lilian! Pysy paikallas! Älä kuvittelekaan! Mene kauemmas! Mene kauemmas! Polvilles! Laske se! Kuulit sä? Laske se ase! Oot sä vanki? Ei. Sä näet liian kiltiltä. Sä voit yrittää juosta, mutta me saadaan sut kiinni. Olet sä elos? Juokse, saatana! Se täytyy olla jossain tässä lähellä. Se on niin pieni. Ei se jaksa kauas. Paskat. Tuo täytyy hoitaa.
Lilian. En tiedä, tuletko koskaan takaisin, mutta minun on pakko kirjoittaa. Olen joutunut tekemään raskaan päätöksen, jota tulen luultavasti katumaan lopun elämääni. Taistelut pakottavat kaikki pakenemaan, mutta Miljasta ei olisi ollut siihen. Tyttö ei päässyt enää edes sängystä ylös. Sain lainaksi aseen. Pidin huolta, että hänellä oli kaikki hyvin ennen nukkumaan menoa. Se oli kivutonta. Miltä se näyttää? Jos se ämmä tulee vielä vastaan, mä tapaan sen. Mä aion vaan kattoo sivusta. No ehkä en edes huomaa, jos jäät sieltä pois. Mitäs mäkin vaan lähtisin kadulle riehumaan? Mä tuun takas. No milloin? Ajatteliks sä niinku Miljaa ollenkaan? Tai mua? Mä koskaan ees halunnut lasta.
Lakaattelit selvit. Ei kiitti. Vaan autolla. Kyllä tää on tottuu. Et aina löytää sitä, mitä halusit. Mitä sulla on siinä? Mä löysin ihan tärkeet. Jos mä löydän sun miehen, mä käytän tätä. Näin muutama päivä sitten iso joukko selviytyjä. Niiden mukana ei ole yhtään naista eikä lasta. Tää oli puhunut yhdeltä niistä. Ehkä sit on sulle jotain hyötyä.
Kiitos. Sä oot muuttunut. Ehkä se selvii pitempään kuin mä. Toivottavasti tavataan vielä. Sillä oli ollut jo pari päivää melko korkea kuume. Mä annan sille sitten pari semmoista vähän vahvempaa lihasrelaksanttia, mitä mä olin joskus saanut selkäkipuihin, ja se nukahti aika äkkiä. Tai ainakin saa sanoa silleen hyvästi omilla ehdoillaan. Ei se ole selvinnyt kuitenkaan seuraavaa yötä jossakin teltassa. Sekin mukaan keskuksessa. Pitää vaan valita kahdesta pahasta pienempi. Tästä turhaa enää. Turhaa enää miettimään. Se olisi hyvä, jos säkin tulisit ja lähtisit mukaan. Ja nimenomaan sinä. Ei siellä ole tilaa perheelle, sillä se vaan hidastaisi. Mitä sä luulet, että ne... Mihin sä luulet, että te meette sitten? Mihin sä luulet, että te oikein mahutte tai meette tai pääsette? Siinä vaiheessa, kun ne tulee tänne. Luuletko, että teidät otetaan johonkin huostaa? Aikuinen mies, etkä kummallakaan puolella. Ne ampuu sut. Siis se on meille kaikille meno joka tapauksessa. Sä voit ihan itse päättää, että miten. Mä halusin sut matkaa. Ja sä tarvitset jonkun mihin mennä. Kiitos nyt. Kuitenkin. Tuolla kulkee jotain.
tää maisema. Tepola. Ollaan se... Tuunnetaan takaisin leiriin. Ei siellä ollut oikein mitään. Halo? Onko meillä joku linjalla? Kuka siellä on? Kuka siellä puhuu? Missä sä oot? Muista, että tämä tarkoittaa sitä, että aina on syytä hymyillä. Mulla on sulle tämä. Ja siltä varalta, että jos sä menet hukkaan, niin sä voit jättää tämän merkiksi. Mutta ei iske hukkaa sun.
En minä tiedä! Oli sun kanssa, kun te jätitte mut. Tää on aivan turhaa. Ja sä tiedät sen! Meidän kimppuun hyökättiin. Ja mä olin pelastettava kaikki, etkö mä ehdin. Me voidaan vielä etsiä sun perhe, jos sä haluat. Ne mun ehtävät huolehtia niistä! Suojelemaan niitä. Voidaan vielä löytää ne. Uskotko? Uskotko, että mä luotan sulle mun perheen hengen? Missään olosuhteissa. Anta sit jo olla. Se on ihan sama, kuinka paljon sanot sille vettä, ei tuohon mitään kasva. Mene vaan vesihukka. Mitä luulet? Olisikohan tuolla jotain?
Onks yksi? Kuuleksä mitä? Onks yksin? Onko sulla perhettä? Onko tappanut sun perheen? Siksikö sä et puhu mitään? Onko sä Aleksi? Heitä se ase pois. Mene maahan. Väärä mies.
Kuulet sä ollenkaan, mitä mä puhun? Mitä sulla on tuolla? Miksi sä tehnyt mitään, kun mä osoitin sun aseen? Sulla on puinen pyssy. Mihin sä oot menossa? Tarvitset sä kyydin? Mulla olisi tässä auto. Et ois sattunut näkee naista ja pientä poikaa. Nyt vaan toivotaan, että lähtee käyntiin. En uskonut, että me vielä törmättäis. Pari päivää sitten mä olin vielä varma, että mä kuolen. Sä taidat olla matkalla samaan suuntaan kuin me. Tonne radiomastolle.
Päätelen siitä, että sä yhä kannattaa kirjettä mukanasi. Sä tätä löytää sen kirjoittajan. Nouse ylös! Mitä sä teet? Annetaan sen mennä. Mitä nyt? Mitä sä teet? Mihin sä luulet menemäs? Mä puhun verta! Aiot sä jättää mun tänne kuolemaan? Mitä menee? Mä sä tarvitkaan! Mitä samaa kuin muus puhulle? Sama vastaus molemmille. Ei näytetä yhtään meiltä.
Sun porukat ainakin saa mielen rauhaa. Niin. Vitsi, että vaatteet pukee sua. Noniin. Mitä mun pitää tehdä, että sä et lähe? Pidä huolta Miljasta. Et etes huomaa, et mä oon ollut pois. Ammo vaan. Ihan sama. Mitä sä vielä mietit? Radiopuhelin. Sun mies. Niillä on iso joukko. Se huivipäinen mies, joka oli mun matkassa. Se saattaa tietää, minne on menossa. Se on liomasta. Se on ihan tossa takana. Thank you.
Nimeni on Lilian. Tämä lähetys on miehelleni Aleksille. Jos sä kuulet tämän viestin, mä oon etsinyt sua pitkään. Enkä mä tuu ikinä saamaan rauhaa, ennen kuin me tavataan. Mä ymmärrän viimein, miksi sä teit mitä teit. Mut mä en tiedä, onko mä ikinä antaa sitä sulle anteeksi. Sain lainaksi aseen. Pidin huolta, että hänellä oli kaikki hyvin ennen nukkumaan menoa. Se oli kivutonta. En halunnut altistaa häntä sodan kauhuille. Elämä on tästä eteenpäin selviytymistä kynsin ja hampain. Kaikki kylän miehet, jotka onnistuvat välttämään kutsunnat, ovat nyt vaarassa joutua sota-oikeuteen ja ammutuksi maanpetturuudesta. Emme halunneet sotaan, joten sota tuli meidän luoksemme. Minun oli lähdettävä pois, eikä Milja voinut tulla mukaan. Jäljellä ei ole ketään, joka olisi voinut pitää hänestä huolta. Me aiomme kadota. Kauas pois. Jokainen meistä on yksi, mutta vain yhdessä meillä on mahdollisuus. Ja jokaisen takana on kaksi kuollutta. Maailmassa ei ole enää paikkaa heikoille. Anteeksi.